Mönkijävarikolta Veskumorjesta. Nyt videon aiheena on mönkijöiden paloturvallisuus tai sammuttimet. Ja nykyisinhän noissa ajotapahtumissa on käytännössä kaksi pakollista. Tämmöinen pumppupullo, missä on vettä, ja sitten tämä jauhesammutin, jos on oikein niin kuin, oikeasti syttyy palamaan. Ja tässä kun ollaan mönkiä ääressä, tässä on 850 CF-moto, niin täällä on näitä pikakiinnityspaikkoja, joihinka saa sitten noita sellaisia klämppejä, joissa on sitten kierre, niin esimerkiksi jos on nyt tämmöinen teline sammuttimelle, niin se on helppo kiinnittää siihen klämppiin tuosta pohjasta ihan vaan ruuvilla. Ja samaten tämän pumppupullon kanssa, niin sen voi kiinnittää vaikka tuonne toiselle puolelle ja mielellään sillä lailla, että sen saa helposti ja nopeasti otettua siitä, koska ne tilanteet tulee hyvin nopeasti, että se rupeaa jossain pakosarjan päällä niin vähän palamaan ja rupeaa iskeä liekki. Niin, nämä nyt voi käytännössä kiinnittää eteen tai taakse, sille ei sinällään ole väliä. Edessä on sillä tavalla hyvä, että siitä on yleensä helpompi ottaa, ja kun sä ajat niin kuin sun kaverin luokse, niin sä meet niin kuin luontaisesti tuohon mönkijän eteen, ja täältä sitten kiskasee ton pumppupullon vaikka ja lähtee sammuttelemaan. Tai sitten voi ihan vaan heittää laukun sisään kannut, sieltä ne saa suhteellisen nopeasti. Tai tässä Lemisellä on tämmöinen kuminauha verkkosysteemi, niin sekin toimii todennäköisesti kohtuullisen hyvin. Joo, itse asiassa toi menee tuolta läpi, niin tää tuskin tästä pääsee mihinkään putoamaan. Vaikka se siinä vähän heiluu, niin ei se sieltä mihinkään lähe. Ja tää on tästä nopea ottaa sitten käyttöön. Joo, sä kävit vähän läpi tuossa jo näiden sammutin kaluston kiinnittämistä. Joo. Tämä on semmoinen hauska asia, että on nyt viime aikana varsinkin tuolla TikTokissa herättänyt aika paljon keskustelua siitä, että miksi me tuollaisilla vesipyssyillä sammutellaan niitä paloja eikä sammuttimilla, niin nyt lähdetään vähän avaamaan sitä asiaa niin kuin rautalanka esimerkin kautta. Kaikissa koneissa on mukana tapahtumissa pakollisena sammutin 2 kilon ja pumppupullo, oliko sillä muuten litramäärää? Oli 1,5 litraa. Alkuun se oli 2 litraa, mutta niitä on niin pirun vähän, niin saatiin se tuohon 1,5 litraa, ja näitä löytyy joka puljusta. Miksi nämä molemmat on mukana? On sen takia, että tuolla tapahtumissa, kun ajetaan suolla, niin yleisin palo on putken päällä tapahtuva suomuhjun kyteminen. Pakoputken vielä. Pakoputken. Niin. Mutta se on se yleisin palo, ja niitä voi olla, niin kuin mullakin on saattanut yhtenä ajopäivänä olla vaikka 8 kertaa omassa putken päällä sille, että sitä on pitänyt vähän vettä antaa sinne ja sammutella sitä. Niin, ja siis koko ajan siellä käytännössä, jos nyt puhutaan vaikka tästä kuningastapahtuma Raajärvestä, niin koko ajan siellä sitä suomuhjuu on ja siellä kytee, ja niitä kekäleitä sitten sieltä putoilee. Onneksi ne suot on siihen aikaan ainakin niin tosi märkiä. Ne on niin kosteita, ja kuivalla kelillä ei ajeta suolla. Niin, Mutta siis se on hauska se TikTokin. Siellä oli siis semmoisia autoharrastajia, ja kävin katsoa profiileja, oli tämmöisiä niin oikeasti kilpaurheilijoita. Niin ne oli silleen, että nyt ne leluvesipyssyt pois ja oikeat sammuttimet sinne, niin joo, kyllä meillä on mukana se oikea sammutin, mutta miksi me käytetään? Totta on se, että se palo on niin pieni, jos me tuhlattaisiin aina, sammutinhan on niin kuin, kun se on vähänkin ammuttu, niin se on käytetty. Niin pitäisikö niin kuin joka kerta ottaa uusi sammutin, kun sä voit sammuttaa sen vedellä. Niin. Sammuti on mukana vaan hätätapausta varten, niin ei ole ihan lähivuosina joutunut kukaan sitä sammutinta käyttämään. Niin. Se on vaan sitä viimeistä hätätapausta varten, kun se oikeasti meinaa palaa se mönkiä. Joo, jotakin tapauksia mä oon nähnyt, että on niin kuin lähtenyt oikein lieskatiskeä sellaista 1,5 metristä, niin silloin on tyhjennetty sammutinta. Että siinä ei ole enää väliä sillä, että mihin kuntoon se mönkiä menee, kunhan se ei syty koko paikka palaamaan. Just näin. Ja sitten kun mietitään sitä pumppupulloa, miksi se on se päälaite, niin sä voit täyttää sen sieltä suovedellä, kun sitä on käytetty tarpeeksi. Sä saat sen paineen luotua siellä maastossa. Ja se on vaan niin kuin, kun laittaa pikkutipa fairia, niin se veden pintajännitys häviää ja se imeytyy paremmin vielä siellä. Ja niin kuin sammuttaa paremmin, niin se leviää hyvin. Ja just se, että jos tuommoisen jauhesammuttimen varsinkin, jos sä sinne mönkijään
tyhjäät, niin se ei enää siitä niin kuin entiseksi tule, että se on niin, onkohan se nyt hapanta vai emäksistä, mutta jommin kummin, niin se käytännössä tuhoaa kaikki tämmöiset pinnat, missä ei ole maalia, pienikin maalilohkeema, niin se syövyttää sitä ja kaikki ruosu, niin kaikki sähköliittimet ja kaikki. Eli jos meinaat ensimmäisenä tyhjentää jonkun mönkiään sammuttimen, niin kysy siltä omistajalta ensin. Onko ok, että se tyhjennetään sammuttimen? Niin, sitä ei varmaan enää tarvitse kysyä, jos siinä joku jo vetää jauhe sammuttimella, niin sitten vaan kaikki sinne päälle. Mutta se ensimmäinen, niin itse ainakin suuttuisin, jos olisi pikkuinen kytöpalo siellä, mikä täällä TikTokista niin kävi ilmi, että siellä niinku saatetaan hyökätä kunnolla sammuttimien kanssa päälle. Jep. Ja joku tyhjentää sinne sitten tuommoisen jauhesammuttimen. Ja osa tyhjenti hiilidioksidisammuttimet ja osa oli kuttumassa jo pelastushelikopterilla sammuttamaan sitä paloa, mutta niin kun tää on syystä nämä tuotteet siellä niin kun pakollisina tavaroina ja syystä niitä käytetään tällä tavalla, niin on älytöntä se jauhaminen vastaan. Että niin kun, mekin voimme joskus tunnustaa olevamme väärässä tai että emme tiedä jostain aiheesta, mutta pumppupullo on ensisammutusvälineenä mönkiä paloissa suolla tapahtumissa parempi kuin toi sammutin. Niin. Ja silti sammutin pitää olla mukana, jos tulee se kakka tuulettimeen. Niin. Ja itse asiassa nyt tuli mieleen, eli ehkä tällainen autoharrastaja niin ei ymmärrä sitä, että se mönkiähän ei itsessään pala, niin. vaan siellä on ne pienet kekäleet, jotka saattaa palaa. Joo, siinä kohti, kun mönkiä itsessään palaa, sitten voidaan tyhjentää noi pullot, mutta tosiaan tuli se mieleen, että ne ei välttämättä ymmärrä sitä, että siellä on se niin kuin. Ja sitten mikä oli jännä siinä, niin aika moni oli silleen sitä mieltä, että kun me ajetaan niillä mönkiöillä siellä suolla, niin kun on järkyttävän iso riski suopaloon ja metsäpaloon, ja täytyy sanoa, että Suomen ajotapahtumissa ei taida olla niin kuin yhtään tapausta, eikä olekaan tiedossa en ainakaan tiedä. Niin, kymmeniltä vuosilta, että olisi mitään suopaloa tai metsäpaloa tullut. Sitten oli sitä, että jos se kytö jää sinne suolle, niin suo saattaa kyteä vaikka talven yli lumen alla, mikä on totta. Mutta pitää muistaa, että niin kun me ajetaan märän suon aikaan. Me ei ajeta kuivalla kelillä suolla. Se on ihan tosi säänneltyä ja tosi tarkkaan valvottua just sen takia. Kuivalla suolla ei ajeta. Niin, ja kuivalla suolla on muutenkin ajaminen tylsää, eli kyllä sinne niin kuin märkiin paikkoihin hakeudutaan. Ja sitten tämä, jännä, miten tämä niin kuin vielä aiheutti sitä keskustelua siitä, että miten me niin kuin tuhotaan luontoa, että mitä väliä on jonkun sammuttimen tyhjentämisellä suolle tai luontoon, kun me tuhotaan se luonto muutenkin, niin tämäkin on tosi tarkkaan säänneltyä, vaikka niin kuin Raajärvellä niin eri reitit suletaan välillä vuosiksi, että se ennallistuu. Ja yleinen ajatus on, että kun joskus ajat mönkijän renkailla jostain maaperästä, niin se on pilalla, mikä on täysin niin kuin epätotuus, koska se itse asiassa esimerkiksi tietyissä suolajeissa, niin se rupeaa hengittämään ja se lisää sen luonnon ja suon monimuotoisuutta kasvillisuuden elämien jälkeen. Tästä on yliopistotason tutkimuksia olemassa. Et niin kuin me välillä tulee pari vuoden taukoja tietylle reitille, koska ne ennallistetaan ja se ennallistuu kyllä se mönkijänkin jälki. Niin. Tiettyyn pisteessä asti. Niin. Tai tietyssä pisteessä asti. Ja sen takia ne vaihtelee ne reitit. Et niin kuin, kyllä tämä on tosi säännösteltyä, että vaikka se näyttää ehkä tuossa jossain TikTok-videossa, että se näyttää aika niin kuin ns. Luonnon raiskaamiselta, mutta se on kuitenkin tosi säännösteltyä ja tarkkaa. Ja tosi luvanvaraista. Niin, ja hyvin pieniä alueita, missä sitä harrastetaan. Sitten jos lähdetään sille linjalle, että niin kuin että ei sit ajeta autolla eikä osteta ruokaa, koska itse voit viljellä minkään kuorma-auton, ei tarvi sitä tuoda ja näin poispäin, niin et ei sitä nyt niinku ihan silleen tuhoamalla tuhota, vaan siellä on ne tietyt reitit, mitä mennään ja ne möyhiintyy siellä, osa lajeista varmaan siitä tykkää, että ne möyhiintyy, kääntyy se maa, osa ehkä ei, en osaa sanoa, en ole tutkinut niin paljon, mutta joo, on kuullut jonkun tutkimuksen, että esimerkiksi metsissä olisi niin kuin hyvä käydä ajamassa, niin se vähän kääntyisi. Ja just niin kuin tietynlaisissa metsissä. Niin. Just näin. Ja sitten tämä on oikeastaan niin kuin ajotapahtumista. Sitten jos mietitään normikäyttäjää ja normikäyttäjän sammutuskalustoa, niin en mä kuljeta pumppupulloa mukana, kun mä ajan tuolla normiajoa kuivassa metsässä, mutta sammutin mulla aina mukana, koska se on aina se
kakkatuulettimeen juttu, niin, mikä voi tapahtua. Mutta pumppupullo on nimenomaan, kun on sitä suota ja muhjuu ja kaislaa, mikä tulee sinne putken päälle, niin silloin se on hyvä olla mukana. Niin. Ja periaatteessa aina olisi hyvä olla pumppupullo mukana niin, kuitenkin loppupeleissä. Mutta sammutin vähintään, ja mä oon sitä mieltä, että niin olit sä harrastaja tai auraaja tai koulumatka-ajaja, niin joka mönkiässä pitäisi olla sammutin mukana. Joo, kyllä se on. Ja itse asiassa en tiedä, mitähän vakuutusyhtiö ajattelee, jos mönkiä palaa ja sulla ei ollut sammutinta mukaan, niin onkohan siihen jo ennakkotapauksia olemassa? En osaa sanoa. Niin, en mäkään tiedä, mutta mä veikkaan, että ei se kuitenkaan, niin kuin vakuutusyhtiö niin, ei voi vaatia sitä, että niin, olisi se sammutin siellä. Mutta hyvä se on olla kaikilla niin, se sammutin. Niin on ehdottomasti. Ei siitä niin kuin haittaa. Pikkusen vie tilaa, pikkusen painaa, mutta se on hyvä olla. Ja sama niin kuin EA-laukukin, niin vaikka sulle ei itsellesi ikinä satu mitään, niin jollekin muulle saattaa sattua ja sä oot siellä ekana paikalla. Niin. Just tämä, mitä niin kuin aika harva ajattelee. Myös sammuttimen kanssa. Joo, ja siis jos sulle itselle sattuu, niin aika harvakseltaan niin kuin se, jolle sattuu, niin omaa laukkuaan käyttää, niin, vaan siellä on niin, sitten kaverit auttamassa. Ja se on todella ikävä tilanne, jos sulla on kaveri siinä, joka tarvii apua, ja sulla ei ole sitä ensin apulaukkua. Ja just miten tämmöisiä yleisiä mönkien onnettomuuksia, niin nehän on jonkunlaisia tippumisia mönkien kyydistä, tai sitten jotain oksien nirhaumia, pahimmillaan tietysti oksien, mitä mullakin on tullut sitä katteesta läpi se yksi risu silloin, ja tämmöiset niin, saattaa tulla pahojakin. Tosi yllättävässä tilanteessa tulla tosi pahoinkin tämmöisiä juttuja, mitä on tapahtunut vaikka ajotapahtumissa. Ja kyllä se yksi semmoinen kiristyssireeni on ihan kiva olla. On. Vaikka ei olisi ikinä sattunut mitään, niin kuitenkin kaikille joskus sattuu jotain. Joo, ja itsekin on aika pahasti polttanut käteni, kun ei flekti toiminut, olikohan jäänyt tämän rakennellessa, niin johto irti ja rupesi kiehumaan ja typeränä sitten meni avaamaan sen syllarin korkin siitä päältä ja sehän ampui kaikki vedet. Ja sitten kun oli hanskat kädessä, niin ne hanskat kastui siitä kiehuvasta. Ja poltti vaan. Joo. Mutta et varmaan enää aika hyvin varmaan opit kantapään kautta. Mutta tästä tietysti vielä, jos mennään tästä sammuttimista EA-laukun kautta sitten vielä siihen panssaripaitaan, niin yleinen on just se mönkien päältä tippuminen jonnekin. Ja itsekin on esimerkiksi silloin Porissa, kun ajettiin kallioilla, niin horjahdin vaan mönkiän kyydistä alas ja oli panssari ja se otti semmoisen aika terävän kiven vastaan se selkäpanssari osuus ja ilman sitä olisi varmaan vähintään koskenut aika paljon. Niin. Tietysti pahimmillaan käynyt pahasti, mutta niin kuin, niin, kyllä se on niin kuin hyvä olisi kaikkien miettiä näitä asioita silleen omassakin päässä. Niin, ja nimenomaan taas se, että jos ei tavallaan itseä kiinnosta itsensä, niin se just, että jos sä kaadut johonkin kiven päälle, sulle ei ole sitä panssaripaitaa, murrat selkäs siihen, niin se on niin kuin aikamoinen helvetti sille muulle porukalle, niin kuin ensinnäkin miettii, että mitä ne tekee, ja selviit sä hengissä siitä, ja kaikki tavallaan sellainen, että se on niin kuin myös muiden niin, ajattelua, just tai enemmän mun mielestä muiden niin, ajattelua. Just vaikka tapahtumissa, niin vaikka sä et itse ikinä teloisi itses, niin on tapauksia, että joku on ajanut sun päälle. Niin, että niin kuin se ei välttämättä ole susta riippuvainen edes se sun onnettomuus, vaan niin, se voi olla niin kuin toisen aiheuttama juttu. Mutta tässä vähän tämmöistä pientä sammutin hommaa ja muuta, ja näitä kannattaa kaikki omassa päässä vähän fiilistellä ja miettiä, että kyllä niin kun miettii, että monta kertaa on tullut käytettyä pumppupulloa, ja on ollut tarvetta EA-laukulle, ja on ollut tarvetta panssaripaijalle, niin kaikille kuitenkin sattuu joskus sitten se niin, kohdalle itselleenkin. Niin. Ja mitä enemmän ajaa, niin sitä enemmän sattuu. Niin. Mutta eipä sinä kummempaa. Video alla on pikkusen linkkejä tuonne EA-laukkuun ja panssaripaittoihin, sammuttimia ja muita me ei oikeastaan myyäkään, kun niin, niitä saa motonetista kympillä tyyliin. Mutta miettikää sitä asiaa. Kiva, kun katsoit tämän video. Tykkää tästä. Tilaa kanava. Osta panssaripaita. Ja kaikille tämä niin, vesikannun mukaan. Jep. En muista nyt, että tuliko tässä mainittua jo, mutta niin kuin kaverin puolestahan tämä tavallaan kannetaan. Kaverin laitetta näillä yleensä sammutetaan. Just näin. Hei, se on moro. Yes, moro.